Teimme Rototekin kanssa yhteistyössä 2012 Vihdin Männikköön uuden ison palvelutalon maalämpöjärjestelmän. Se oli ensimmäinen meidän yhteinen iso hanke, jossa toimin projektin johtajana ja Rototekin puolelta oli Piirosen Juuso projektin johtajana. Heti ensimmäistä merkeistä asti huomasimme, että yhteistyö toimii, aikataulutus toimi, yhteissuunnittelu toimi hyvin ja me saatiin se projektin hallinta pidettyä yhdessä asiakkaalle edullisella tavalla kasassa. Meille Senera Oy:ssä on tärkeää, että meillä on iso kumppani, joka pystyy joustavuuteen suurien projektin määrien johdosta, mutta kuitenkin samalla keskittymään yksittäisiin asiakkaisiin, yksittäisten ihmisten tarpeisiin ja pitämään asiakastyytyväisyyden korkealla, eli jakamaan samat arvot meidän kanssa. Rakentamisessa yleensä projektien aikatauluissa näyttelee jo isoa merkitystä, että miten ja milloin työmaalla tehdään, kuinka nopeasti se tehdään, päästään pois jaloista ja niin poispäin. Kyllä näillä kaikilla tämän tyyppisillä asioilla on niin kuin suuri merkitys ja sen takia sen yhteistyön pitää olla kitkatonta niin meidän ja heidän välillään kuin sitten loppuasiakkaan välillä, että hommat saadaan nopeasti tehtyä hyvin ja toimivasti.